Joo, hei. Mä tein Jäsken alueen tyylisen nyytinkiesiliinan ja julkaisin siitä artikkelin. Ja koska se oli aivan hillitön työmaa, niin mä ajattelin, että olisi kiva tehdä vielä video siitä, että miten se esiliina valmistui ja millaisia fiiliksiä se herätti. Mistä tämä koko homma lähti? Niin siitä, että mä menin Lahden museoon Lahteen ja tutustuin siellä siis tällaisen historialliseen, alkuperäiseen, oikeasti 1800-luvulla käytössä olleeseen Jäsken alueen nyytinkiesiliinaan. Ja siellä museossa otin siitä mahdollisimman tarkat mitat ja nyytingeistä mitat ja kuvasin kaiken mahdollisimman tarkkaan sillä, että ne pystyy sitten toteuttaa kotona. Ja sitten vähän me sit alkuperäisesti muokkasin ehkä mittoja sen takia, että me on pidempi, mitä ihmiset on olleet 1800-luvulla, niin vähän lisäsin pituutta tuohon esiliinaan. Mutta muuten kyllä sanoisin, että hyvin uskollisena tälle alkuperäiselle käsityötuotteelle tein tämän ja suunnittelin ohjeen. Ja jonkin verran siellä on tehty kompromisseja noiden nyytinkien pujottelussa sekä se tripsiraijoissa sen takia, että ne langat, mitä me ollaan käytössä, loimi, mitä me ollaan käytössä ja mikä on myös jokaisen siis helposti hankittavissa, ja sitä on helppo kutoa, kiva puuvillaloimi, niin se on vähän paksumpi, vähemmän tiheä kuin tässä alkuperäisessä esiliinassa, niin noiden ripsiraitojen sitten kyllä ulkonäköä piti jonkin verran muuttaa, minkä takia ehkä jotkut yksityiskohdat saattaa tässä minun tekemässä esiliinamallissa korostuu enemmän kuin alkuperäisessä, joka toki on myös haalistunut, mikä aiheuttaa sen, että se näyttää vähän erilaiselta se esiliina. Minkä takia tässä on ihan sikana työtä tässä esiliinassa, on se, että tässä on tosiaan noita työvaiheet tosi paljon. Eli ei ainoastaan se, että se kangas pitää kutoa, niin sitten se, että tehdään nämä niinku nyytingit tähän ja sitten se pitää vielä ommella. Ja kuten näette, niin tässä on tosi paljon tätä ompelua, koska kaikki tämä raita, mitä tässä on, niin nämä on kaikki erillisistä kappaleista valmistettu. Se homma alkaa siitä, että pitää hankkia esiliinakangas. Ja kankaat myy jotkut kansallispukuvalmistajat, mutta totta kai on tosi, että jos on mahdollista kutoa, niin kutoo itse, koska sit saa tehdä just sellaiset raidat, mitä haluaa tehdä. Ja jos haluaa katsoa sieltä blogista mallia, niin siellä on ohjeet tämän tyyliseen ripsiraitaan, mikä tässä on tässä näin, sekä sitten tämmöiseen, täällä on yksi tämmöinen vähän erilainen raita täällä ylälaidassa, ja sitten on vyötärökaitaleessa on ripsiraitaa, ja sitten on näissä reunukaitaleissa on ripsiraitaa, niin näihin kaikkiin löytyy ohjeet. Mutta kannustan tosi paljon katsoa noita historiallisia esiliinoja ja niistä mallia, ja sitten ihan niin kuin sillain oman mielen mukaan miettiä, että minkälaisen esiliinan itse haluaa ja mitä vaikka väreisiin raidas haluaa ja haluatko käyttää eri paksuisia lankoja. Niin kuin tässä on esimerkiksi tämä vihreä on pikkasen paksumpi lanka ja se näyttää tosi kivalta mun mielestä se efekti. Niin, että miettii ne kaikki värit ja lankojen paksuudet ja vähän niitä raitojen paksuuksiakin, niin miettii niitä ihan itse. Niin sit saa tehtyä sellaisen, että sitä ei ole kenelläkään muulla ja että se on just oman maan mukaan. Niin jos on mahdollista kutoa, niin kansi kutoo itse. Ja se kutominen ei ole hirveän vaikeaa, koska vaikka siis totta kai vaikeuten tässä on se, että se pitää saada aika tiiviiksi se kangas, niin sit jos tulee virheitä, niin sen homma voi aloittaa alusta. Eikä tarvitse aloittaa koko esiliinaa alusta, vaan riittää, että kutoo uudestaan sen raidan, mikä silloin on kesken. Et jos yksi tämmöinen ripsiraita nyt epäonnistuu, että siitä ei tulekaan hyvän näköinen, niin sit voi vaan jättää sen kesken. Tai kansia tehdä valmiiksi, että on väräraita, jos sillä kankaalle vaikka tapahtuu jotain. Niin tekee sen valmiiksi ja sitten tekee vaan uuden samanlaisen, koska nämä kaikki kudotaan, vaikka nämä voi totta kai kutoa pötköön, mutta siis mieluummin kantsii kutona ihan siinä järjestyksessä kun haluaa jokainen näistä kaitaleista erikseen, koska ne joka tapauksessa sit kun tää leikataan, niin leikataan erilleen, niin sillä ei ole mitään väliä, että missä järjestyksessä ne on siellä kangaspuissa. Voisi ajatella, että niinku ehkä 10 tuntia voi mennä tämmöisen esiliinakankaan kutomiseen, jos kutominen ei ole tosi tuttua ja varsinkin jos siellä on vähänkin sellaisia jotain ongelmia, että joutuu vaikka loimilankoa katkee tai jotain tällaista. Sitten kun se esiliinakangas on kudottu, niin sitten se kastellaan kuumassa vedessä, mitä niin kuumaa kuin hanasta tulee. Ja sen tarkoitus on kutistaa se kangas, koska se kangas kutistuu jo siitä puilta otettaessa, mutta ainakin tää on puuvillaa, niin se kutistuu myös kun sen kastelee ensimmäistä kertaa. Niin sen takia, että se esiliinakangas ei sit siinä esiliinassa kutistu, niin siksi on tosi tärkeää kastella se ennen kuin sen kankaan edes leikkaa.
Eli kastelee, kuivattaa, kansi kuivattaa tasona, koska sitten jos käykin niin, että siellä joku lanka päästää väriä, niin sitten se ei valu alaspäin sitä pitkistä esiliinakangasta se väri, vaan se pysyy siinä raidassa. Sitten kun se on kuivunut se kangas, niin kannattaa silittää tässä vaiheessa. Ja sitten se leikataan. Ja nyt jos on ollut fiksu, niin siinä kudontavaiheessa on kutonut yhdet eriväriset raidat langat sinne väliin, aina jokaisen kaitaleen väliin, niin että sitten tässä leikkausvaiheessa voi vaan leikata niitä valmiita linjoja pitkin, eikä tarvitse miettiä, että meneekö tämä nyt suoraan. Ja nyt sitten tässä leikkausvaiheessa voi myös vähän mittailla, että kuinka pitkä esiliina on tulossa. Et voi olla, että se kangas ei ollutkaan kutistunut niin paljon kutistuksessa, mitä alun perin ajatteli. Tai voi olla, että ehkä niistä tuli kudottua vähän leveämpiä niistä ripsikaitaleista. Niin sitten tässä vaiheessa voi lyhentää sitä mittaa tästä palttinaosuuksista. Ja sopiva mitta tietysti sille esiliinalle riippuu siitä, että kuinka pitkää hametta käyttää. Mutta jos ajattelee, että käyttäisi sillä historiallista hametta, niin historiallisen mittaista hametta, että se on suunnilleen tonne sääreen tai melkein nilkkaan, niin sitten semmoinen ehkä, yleensä sanotaan, että kämmenen mitta on hyvä mitta, että mitä sen esiliinan pitäisi olla hametta lyhyempi. Juu, eli ekaksi sit kun on leikannut, niin kannattaa siksakata ne reunat, koska tämä kangas, ainakin minun kutomat kankaat purkautuu siis aivan niin kuin henkäyksestä, että se kannattaa siksakata. Ja sen jälkeen ne kaikki pärmätään näiden ripsikaitaleiden laidat. Ja se on ihan mukavaa puuhaa, siinä voi katsoa telkkaria, mutta siinä menee joitain tunteja, kun nämä kaikki pärmää. Sitten on seuraava tämmöinen tosi työläs työvaihe, mikä on tämän esiliinan siis ehdottomasti. Kaikista työläin työvaihe tässä on näiden nyytinkiraitojen pujotteleminen. Näiden siis. Ja tietysti alkuperäisessä jääskeläistyylisessä esiliinassa nämä olisi nyplätty, nämä nyytingit. Mutta nyplääminen on sitten vielä työläämpää ja on siis kansanperinteessä on kertomuksia siitä, että kaikki eivät ole nyplänneet itse, kaikki ei ole osanneet, kaikki ei ole halunneet, kaikki ei ole kerenneet. Esimerkiksi jos on ollut vaikka köyhä talo ja paljon työtä, niin eihän sitten tietenkään ole ollut aikaa tehdä mitään niin turhaa kuin pitsejä. Ja senkin takia se, että siinä esiliinassa on ollut ne käsin nyplätyt valtavan aikaa vievät nyytingit, niin se on tietysti ollut statussymboli, että sillä talon tyttärellä on ollut aikaa tehdä se kaikki, käyttää se koko talvi siihen yhteen ainoan esiliinaan sen nyytinkeihin, niin tietysti sen esiliinan arvo tulee siitä. Mutta siis väittäisin, että vaikka nämä nyytingit nyt pujottelee käsin, eli ei nyplää, vaan ostaa tämmöistä pujotuspohjaa, jota saa Vuorelmalta. Ja siis tää on mun mielestä on ihan kiva tuote, mutta tää on vähän tämmöistä luirun tuntusta, että jos me itse olisin mennyt pizzafirmaan ja tilannut tätä, niin me olisin ehkä jotenkin halunnut vähän jämäkämpää tästä. Ja sitten mikä tässä on, niin tätä tulee vaan 2 leveydessä, eli noin 2 senttistä ja sitten noin 3 senttistä. Nämä on ne leveydet, ei saa muun levyisenä. Ja sitten se, että esimerkiksi jos haluaisi vaikka toiset tiheyksistä, että verkkoristikko tässä olisi eri tiheyksistä, niin nämä on ne 2 vaihtoehtoa, mitä on. Ja sitten se, että koska noita nyytinkiesiliinoja on historiallisesti, niitä on tehty eri väreissä, eli ne nyytingit ovat olleet pohjaväriltään erilaisia, esim. Punaisia tai valkoisia tai rusehtavia, niin olisi kiva, että olisi mahdollista tilata vaikka minkä värisiä, mutta nyt ei tietysti ole. Jos nyplää käsin, totta kai saa tehtyä just sellaiset kuin haluaa, mutta jos on näiden valmiiden pujotuspohjien varassa, niin saa näihinkin mietittyä kuvioita. Ja näissä samalla tavalla kuin noiden ripsiraitojen suunnittelussa, niin kannustan tosi paljon siihen, että katsoo niitä historiallisia esiliinoja ja sitten tekee ihan oman näköisen siitä. Ei ihan oman näköistä, mutta siis tekee niiden historiallisten esimerkkien avulla sellaisen, mikä miellyttää omaa silmää ja mikä on tunnistettavissa jääsken tyyliseksi. Ja toi pujotteleminen on sillai kivaa, että se ei vaadi aivotyötä. Sitten kun sitä lähtee pujottaa, niin se että katsoo ne ensimmäiset langat, että nyt se menee se kuvio oikein siellä, niin joo sen verran. Mutta muuten se on tosi aivotonta hommaa ja sen pujotustyön pystyy ottaa mukaan, kun lähtee ulos, ei tarvitse kantaa nypläystyynyä mukana. Ja sitten se, että se voi vaan laskea käsistä, siis tosi kiva. Siihen tulee menee aikaa, että varsinkin jos pujottaa sillä kaksinkertaisesti, niin kuin tässä on tehty. Joissain kansallispuvuissa minä olen nähnyt, että on pujotettu vaan sillä yhteen kertaan, noin yhteen suuntaan. Mutta tälleen kaksinkertaisesti pujottamalla se on paljon lähempänä niitä alkuperäisiä esiliinoja, miltä se alkuperäinen nyytinki on näyttänyt, niin suosittelen näkeä sen vaivan. Mutta siihen voi mennä aika kauan aikaa. Ja minä en ottanut tarkkaa aikaa, mutta siis niin heitän hatusta, että esimerkiksi vaikka 30 tuntia olisi saattanut mennä aikaa pelkästään siihen, että on käsin pujotellut noi
esiliinan nyytingit. Ja siis ehkä nyplätysesiliinas, en tiedä, siis 100 tuntia. Jos joku osaa nyplätä, niin voi arvioida, että kuinka monta senttiä tunnissa sitä nyplättyä pitsiä tulee. Mutta on tää pujottelemalla ehdottomasti nopeampi, kyllä. Eikä vaadi taitoa, eikä vaadi välineitä, mutta totta kai siinä on sit se, että ei saa tehtyä just sellaista kuin haluaisi. Kun ne nyytingit on pujoteltu, niin sitten alkaa hauskuus. Eli siis nythän siis, kuinka on kudottu, nyytingit on pujoteltu, nyt on enää siis esiliinan kokoaminen jäljellä. Eli tämähän on melkein valmis. Ja se kansi aloittaa siitä, että aivii yhteen noi nyytingit ja ripsikaitaleet, että aivii ne kiinni toisiinsa, oikeat vastakkain. Se on helppo homma. Ja sitten kun niitä miettii, että mitkä kaitaleet menee mihinkin kohtaan esiliinaan, niin jos nyt sattuisi käymään sillä lailla, että ne kaikki kaitaleet, noi ripsikaitaleet ei ole ihan samanmittaisia, niin siis toki esiliina voi yläpäästä olla pikkasen kapeampi kuin alapäästä, mutta sitten voi myös miettiä sitä, että jos nyt vaikka pitää kaventaa jotain niitä kaitaleita, niin säästää ne kaitaleet, joista on leikattu pois se hulpioreuna, niin säästää ne esiliinan alaosaan, jossa ne muutenkin täällä nurjalla puolella se kaitaleen reuna ei ole näkyvissä. Sitten nyt on sitten esiliina kangas kasassa ja sitten ommellaan noi reunakaitaleet oikeat yhteen esiliinakankaan kanssa ja sijoitetaan se reunakaitale ihan tänne niin kuin näette, ihan tänne niin kuin nyytingin alalaitaan ja sinne voi tehdä pienet pärmeet, jos haluaa tänne reunakaitaleen päähän, vaikka sielläkin on hulpio, eli sinne ei tarvitse tehdä. Niin sitä reunakaitaletta ommellaan niin pitkään, kun sitä reunakaitaletta riittää ja jossain vaiheessa se loppuu ja se ei haittaa, koska näin on tehty historiallisissakin esiliinoissa, eli sinne on laitettu vain se yksi kankaan leveys sitä reunakaitaletta. En osaa sanallisesti selittää sitä, että miten se sitten käännetään sinne, mutta siis jos kiinnostaa, niin käy katsoa sen blogista. Käännetään nurjalle ja pärmätään ja näin sillä, että tästä nurjastakin puolesta tulee sellainen, että tätä nurjaakin puolta voisi aivan hyvin käyttää oikeana puoleen. Sitten ommellaan reunakaitaleeseen ja sitten täällä ylempänä tähän esiliinan laitaan kiinni tämä reunanyytinki, joka ei alkuperäisessä esiliinassa ulotu aivan ylös asti. Ja minulla, tiedä, kävikö minulla joku laskuleikkaus? Joku virhe kuitenkin, minkä takia minulla se nyt jää tänne aika alas, tämä reunanyytinki. Mutta sen ei tarvitse ulottua ylös asti. Sitten tulee enää vyötärö. Ja vyötäröllä on 4 laskousryhmää tässä. Ja siis totta kai äsken alueen esiliinoissa voisi olla esim. 2 laskosryhmää tai 3 laskosryhmää myös. Niin se vyötärö laskustetaan just sellaisille laskoksille, mitkä itselle passaa. Sillä lailla, että kun sen esiliinan laittaa siihen niin kuin vyötärölle, niin se jatkuu sillai suoras linjas täältä näin. Eli sitä ei veetä, sen esiliinan ei kuulu mennä tänne korviin, vaan sen kuuluisi jäädä sillai, että se jotenkin tälleen suht pystysuoraan laskeutuu. Minulla voin olla vähän kapeampikin tää vyötärö, tää esiliina myös tuntuu, mutta kun minä mittailin sillä, että mulla ei ollut hametta päällä, niin jotenkin se tuntui erilaiselta. Ne mitat, niin vähän tuli nyt tehtyä tyhmästi, mutta ihan hyvä tää on näinkin. Kun on laskostettu, niin sitten vielä vyötärökaitale viimeinen asia, mikä ommellaan paikoilleen. Ja vyötärökaitaleessakin on sama, että myös tää näyttää nurjalta puolelta hirmu hyvältä, koska täällä on pärmepistot vain näkyvissä. Ja aivan viimeinen asia on, että ne päihin tehdään tämmöiset lenkit, mihin tulee esiliinan solmimisnauha. Ja näin on tehty siinä esikuvassa tämmöiset lenkit. Muita vaihtoehtoja olisi sitten napiläpipistoin päällystetty reikä tähän vyötärökaitaleeseen, jota itse en tykkää tehdä, koska me en millään raaskin leikata omaa kutomaan kankaaseen sitä reikää, minkä tarvitsisi siihen napiläpeen. Sitten voi myös tehdä napiläpipistoilla päällystetyt lankalenkit näihin päihin, mikä on myös hyvin elegantti tapa tehdä paikka sille solmimisnauhalle siihen esiliinaan. Ja näin, nyt meillä on tässä valmis Jääsken alueen nyytinki esiliina. Ja aikaa tähän meni. En kellottanut, mutta siis en olisi yllättynyt, jos olisi mennyt yli 100 tuntia koko paskaa. Et siis aivan mieletön työläin asia, mitä minä olen ikinä tehnyt. Ja onhan se nyt siis tosi hieno, mutta se on myös niin hieno, että sitä ei ihan joka juhlas viitti käyttää. Et kyllä tämä esiliina jää minulle ehdottomasti juhlakäyttöön.
Ja sitten sellaisissa arkisemmissa tilanteissa, jos nautitaan viiniä ja jos on pieniä lapsia, niin käytän ehkä sitä ripsiraitaista esiliinaa, jonka tekemiseen menee aikaa ehkä 3 kertaa vähemmän. Mutta siis, jos on aikaa ja jos on jo se ripsiraita esiliina, missä ei ole noita nyytinkeitä, jos löytyy se perusesiliina jo ja haluaa sen absoluuttisen taidon näytteen, missä näkyy se työ, siinä näkyy se työ, mitä siihen on käytetty, niin suosittelen käyttämään aikaa 100 tuntia tai jotain sinne päin siihen, että valmistaa itselleen nyytinkiesiliinan.